yritystä. Mä en voi olla sanomatta seuraavasta kappaleesta hieman, että Saima Marma ja äärimmäisen mielenkiintoinen suomalainen runoilija tuossa 30-luvulla kuoli. Mä en tiedä yhtään ihmislapsen tarinaa, joka olisi traagisempi kuin hänellä. Se kuoli 23-vuotiaana tuberkuloosiin sairastautua vuosikausia. Ja näissä runoissa on lähes sen kipuja. Mä oon lueskellut niitä päiväkirjamerkintöjä, on ihan sydäntä raastavaa osastoa, että voiko näkisi vielä kerran Prahan kevään. Ja luoja ota kipu pois. Seuraava runo, tämä kevät.